Tunteiden tarttuminen. Tervetuloa hyvä kuuntelija. Minun nimeni on Eija ja edustamani firma on Tuttu Tunne. Päivän kysymykset ovat, kenen tunteita kannat työpäivän päättyessä? Tai oletko kenties tunneherkkä? Katsotaanpa. Tunteiden tarttumisella on merkittävä rooli niin yksittäisen ihmisen tunteiden, työpaikan ryhmädynamiikan kuin laajempienkin yhteiskunnallisten ilmiöiden muovaamisessa. Tämä podcast tarjoaa yleiskatsauksen tunteiden tarttumisen psykologisesta näkökulmasta. Puhutaan myös tunteiden tarttumisen seurauksista ja sovelluksista. Olennaista on, että tunteiden tarttuminen ei ole pelkästään tunteiden pinnallista heijastelua, vaan syvällisempi psykologinen prosessi, jolla on kauaskantoisia vaikutuksia sekä alkaen ihmisen käyttäytymisestä aina isoihin sosiaalisiin järjestelmiin, eli esimerkiksi puolueihin, valtioihin, valtakunnan rajat ylittäviinkin ryhmittymiin. Tämä on herkkä ja aika arkakin aihe myös minulle. Omalla ammattialallani koen olevani kotonani kuin kala vedessä, mutta esimerkiksi tämä podcastien teko on sekä jännityksen että hämmennyksen tunteita herättävää ja toivottavasti se ei nyt haittaa, toivottavasti se ei tartu, vaan ei siinä kaikki. Monta kertaa olen löytänyt itseni tilanteista, joissa huomaan vasta jälkeenpäin saaneeni sellaisen hankalan ja häiritsevän tunnetartunnan, että tarvitsen kahvitauon tai pahimmassa tapauksessa kävelylenkin, että olen taas oma itseni. Ja toisaalta ajoittain huomaan tartuttaneeni omat tunteeni esimerkiksi lapseeni, vaikka se ei ollut alun perin tarkoitus. Tunnetartuntaa voi käyttää sekä vahingoksi että yhteiseksi hyväksi. Mistä siinä oikein on kyse? Tunteiden tarttuminen viittaa taipumukseen automaattisesti jäljitellä toisen henkilön ilmeitä, ääntelyitä, asentoja, liikkeitä ja synkronoida omat tunteet tämän toisen ihmisen tunteisiin, tuntea samalla tavalla kuin hän. Vanhoilla termeillä sanottuna olla samalla aaltopituudella. Tämä tapahtuma on usein tiedostumaton tai niin alitajuinen, sitä ei välttämättä itse huomaa. Vaikka tunteiden tarttuminen liittyy läheisesti empatiaan, se eroaa siitä siinä, että se on usein suorempi ja vähemmän kognitiivisesti välittynyt tunteen siirto. Eli siitä syystä rajat ihmisen omien tunteiden ja muiden ihmisten tunteiden välillä saattavat hämärtyä. Menee omat ja kaverin tai omat ja ryhmätunteet tavallaan sekaisin. Jotta tunteiden tarttumiselta voi tarvittaessa suojautua, on tarpeen ymmärtää sitä, mistä siinä on kyse ja miten se vaikuttaa. Tunteiden tarttumista on tutkittu paljon ja siitä on rakennettu erilaisia teorioita ymmärtämisen helpottamiseksi. Tässä lyhyesti ne yleisimmät. Yksi keskeisimmistä teorioista on jäljittely- ja palauteteoria, mimicry and feedback hypothesis, jonka mukaan tunteiden tarttuminen tapahtuu kahdessa vaiheessa. Ensin yksilöt jäljittelevät toisten sanattomia vihjeitä, kuten nyt ilmeitä ja eleitä, ja toiseksi heidän omat tunnekokemuksensa muuttuvat tämän jäljittelyn tuottaman palautteen perusteella. Tämä teoria viittaa suoraan yhteyteen havaittavan käyttäytymisen ja sisäisten tunnetilojen välillä, mikä tarkoittaa, että pelkkä ilmeen jäljittely voi laukaista vastaavan tunteen nousun ihmisessä itsessään. Toinen oleellinen on peilisolujärjestelmä, Mirror Neuron System, josta käytetään myöskin lyhennettä MNS. Se tarjoaa neurologisen selityksen tunteiden automaattiselle jäljittelylle. Peilisolut on meillä hermosoluja, neuroneksikin kutsuttuja, jotka näyttävät reagoivan liikkeisiin, ääniin, ilmeisiin ja eleisiin. Ne aktivoituvat sekä silloin, kun ihminen itse suorittaa tietyn toiminnon, että silloin, kun hän näkee toisen ihmisen suorittavan samaa toimintoa.
Tunteiden kohdalla tämä tarkoittaa, että toisen ihmisen tunteen havaitseminen voi aktivoida samat aivoalueet kuin tunteen kokeminen itse. Ajatellaan tämän viittaavan tunteiden tarttumisen synnynnäiseen biologiseen taipumukseen. Sitten meillä on arviointiteoriat, appraisal theories. Ne korostaa sitä, että tunteiden tarttuminen ei ole pelkästään automaattinen ja tiedostamaton prosessi, vaan myös kognitiiviset tekijät, eli ajattelu, hahmottaminen, meidän tietoiset aivotapahtumat vaikuttavat siihen. Nämä teoriat osoittavat, että tulkinnalla ja suhteiden dynamiikalla on merkitystä tunteiden tarttumisessa. Neurokognitiivinen tunteiden tarttumisen malli korostaa aivojen dynaamisen synkronoinnin merkitystä kaikessa sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Eli tämä malli viittaa siihen, että tunteiden tarttuminen syntyy eri ihmisten aivojen välisestä reaaliaikaisesta dynaamisesta vuorovaikutuksesta, mikä on aika hurja ajatus näin kuin vanhan sairaanhoitajan näkökulmasta. Mutta muita tunteiden tarttumiseen liittyviä teorioita ovat sosiaalisen oppimisen teoria, joka viittaa siihen, että ihmiset oppivat kognitiivista kokemuksistaan altistuttua muiden käyttäytymiselle. Sitten on sosiaalisen vaihdon teoria, joka korostaa muiden kokemuksista oppimista siinä omassa päätöksenteossa. On stressiteoria, joka yhdistää stressitason samankaltaisiin tunteisiin, kuten ahdistukseen. Ja sitten on vielä flow-teoria, joka viittaa erilaisiin mielentiloihin yksilön taitojen ja haasteiden tason mukaan. Ne on siis todella karkeasti pelkistetysti esitelty tässä. Tunteiden tarttumisesta eri tilanteissa, niin äsken puhuimme henkilökohtaisista kohtaamisista ja ryhmätilanteista. Tutkimukset ovat osoittaneet, että tunteiden tarttumista esiintyy myös sosiaalisessa mediassa ja verkkoympäristössä. Eli tunteiden tarttumista tapahtuu tehokkaasti myös digitaalisen viestinnän välityksellä. Sekä positiiviset että negatiiviset tunteet voivat levitä tekstipohjaisen viestinnän kautta ja verkkoyhteisöissä. Siinä on siis mahdollisuudet, että jokin alkunsa saanut sanominen, toiminta saattaa johtaa jopa joukkovihaan tai yleiseen paniikkiin. Työpaikoilla tunteiden tarttumisella on merkittävä vaikutus. Esimiehen tai työkaverin tunnetila voi merkittävästi vaikuttaa koko tiimin suorituskykyyn, yhteistyöhön ja tuottavuuteen. Eli negatiivinen tunteiden tarttuminen saattaa johtaa työtyytyväisen laskuun, virheiden lisääntymiseen ja jopa työtapaturmiin. Kun taas positiivinen tunteiden tarttuminen voi edistää myönteistä työilmapiiriä ja parantaa tuloksia. Ryhmissä jaetut tunteet voivat voimistaa tunnekokemuksia ja johtaa erilaisiin seurauksiin. Tunteiden tarttuminen edistää tunnesiteiden, ryhmäuskollisuuden ja jaettujen tunnemuistojen muodostumista. Kuitenkin negatiivinen tunteiden tarttuminen voi myös johtaa joukkokäyttäytymiseen ja epäasianmukaiseen toimintaan. Ryhmän jakamilla positiivisilla tunteilla on jokaiselle osallistujalle voimauttava vaikutus vielä ryhmätuokion jälkeenkin. Tämä on just tätä podcast-ammattilaisen toimintaa. Välillä tekee mieli kommentoida jotakin tuonne väliin ja sitten tulee kuitenkin vedettyä ne sanat takaisin. Tuossakin semmoisia pieniä pausseja oli. Miksi toiselle tarttuu sitten tunteet herkemmin kuin toiselle? Eli mitä ovat ne yksilölliset tekijät, jotka voivat vaikuttaa alttiuteen tunteiden tarttumiseen? Se on muutamia ajatuksia siitä, eli empaattisimmat ihmiset saattavat olla alttiimpia tunteiden tarttumiselle. Toisaalta yksilöt, jotka ovat tietoisempia omista tunnetiloistaan ja pystyvät säätelemään niitä tehokkaasti, saattavat olla vähemmän alttiita.
Vallitseva mieliala ja tunteet, esimerkiksi stressantuneet tai negatiivisissa tunteissa olevat mm, ryhmät tai ihmiset saattavat olla herkempiä toisten ihmisten negatiivisten tunteiden tartunnalle. Ekstroverteilla eli ulospäin suuntautuneilla saattaa olla suurempi taipumus kokea tai välittää tunnetartuntoja. Se, mikä suhde on puhujalla tai sillä tunteen tartuttajalla ja niillä, jotka siinä on läsnä, se suhteen läheisyys, sosiaalinen samankaltaisuus ja ryhmäidentiteetti voivat vaikuttaa tunteen tarttumiseen. Eli ihmiset ovat todennäköisemmin alttiita tunteiden tarttumiselle sellaisten ihmisten kanssa, joihin heillä on läheisempi suhde, tai joiden kanssa he kokevat samankaltaisuutta, tai joihin he samaistuvat osana ryhmää. Tunteiden tarttumisella on laajoja seurauksia ja sitä voidaan käyttää myös tietoisesti niin hyvään kuin pahaan. Tähän meinas muutama kommentti tuolla aikaisemmin lipsahtaa, koska sitä voidaan käyttää ihan joukkomanipulointiinkin, mutta toisaalta myös positiivisen hyvän kasvamiseen. Positiivisten tunteiden tarttuminen voi ihmissuhteissa edistää läheisyyttä, yhteyttä ja keskinäistä ymmärrystä. Esimerkiksi parisuhteessa, perheessä, kavereiden kesken. Toisaalta negatiivisten tunteiden tarttuminen voi luonnollisesti johtaa jännitteisiin ja konflikteihin ja suhteiden heikkenemiseen tavalla tai toisella. Työpaikoilla johtajat voivat hyödyntää positiivisten tunteiden tarttumista motivoidakseen tiimejä, parantaakseen yhteistyötä ja lisätäkseen suorituskykyä. Toisinpäin ajatellen negatiivisten tunteiden tarttumista tiimeissä tuottavuuden ja työhyvinvoinnin laskun ehkäisemiseksi on tärkeää hallita. Toivottavasti sitä hallittaisiin enemmän. Markkinoijat voivat käyttää tunteiden tartuttamista luodakseen positiivisia mielikuvia tuotteista ja brändeistä. Tähän liittyy kuitenkin myös eettisiä näkökulmia, eli ei siitä tuotteesta ainakaan Suomessa saa kertoa semmoista, mikä on liioiteltua tai ei pidä paikkaansa, mikä vaikuttaa liikaa ostopäätökseen ilman, että sille on vastetta. Eli tunteiden manipulointi ei ole hyväksyttävää. Sosiaalisessa mediassa tunteiden tarttuminen saattaa edistää tunteiden nopeaa leviämistä suurissakin ryhmissä, mikä saattaa johtaa toisaalta kollektiiviseen iloon tai kollektiiviseen paniikkiin. Saattaa johtaa myös tuki- tai vihakampanjoihin sekä esimerkiksi yhtenä rintamana taisteluun. Myös poliittisissa ja uskonnollisissa liikkeissä kaikessa joukkokäyttäytymisessä ja sen joukkokäyttäytymisen ohjailussa voidaan käyttää tunteiden tartuttamista niin hyvään kuin pahaan. Kansanterveydellisiäkin vaikutuksia löytyy erityisesti silloin, jos lähtee joukoissa leviämään pelko ja ahdistus, kuten esimerkiksi kriisien aikana. Sehän vaikuttaa heti kansanterveydellisesti. Jatkuva altistuminen muiden negatiivisille tunteille voi johtaa uupumukseen. Se voi johtaa minäkäsityksen häiriöön ja jopa heikkoon itsetuntoon. Yhteenvetona totean vielä, että tunteiden tarttuminen on monimutkainen psykologinen ilmiö, jolla on merkittävä rooli kaikessa sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Se määritellään taipumukseksi automaattisesti jäljitellä ja synkronoida toisten tunteita tai toisten tunteisiin, mikä johtaa jaettuihin tunnekokemuksiin. Eli tutkimukset osoittaa, että tunteiden tarttumista esiintyy monissa eri yhteyksissä, mukaan lukien sosiaalinen media, työpaikat ja henkilökohtaiset suhteet. Alttius tarttumiselle vaihtelee yksilöllisten tekijöiden, kuten empatian, itsensä tuntemisen
ja sosiaalisten tekijöiden mukaan. Sanattomalla viestinnällä, erityisesti kasvon ilmeillä ja kehon kielellä, on keskeinen rooli tunteiden välittämisessä. Tunteiden tartuttamisella on laajoja seurauksia ja sovelluksia ihmissuhteissa, johtamisessa ja markkinoinnissa, myös yhteiskunnallisissa ilmiöissä. Joten on tärkeää ymmärtää tunteiden tarttumista omien tunteiden hallitsemiseksi, sosiaalisessa vuorovaikutuksessa toimimisen edistämiseksi ja positiivisten tunneympäristöjen luomiseksi ja kehittämiseksi. Siinä meillä kaikilla on osamme ja vastuumme. Hyvä kuulija, tämä Kahvitauko-podcast on loppusanoja vaille valmis. Iso kiitos sinulle ajastasi. Kuulisin mielelläni, mistä aiheesta haluatte kuunnella podcasteja ja ovatko mieluisampia, helpompia nämä lyhyet kahvitaukopodcastit vai pidemmät. Heija ja tuttu tunne kiittää. Anna hymyn tarttua.